Suomessa hyvä tilanne. Kiitos paljon kysymyksestä, Iiris. Jos me vertaamme Suomen tilannetta moniin muihin maihin, niin Suomessa on ihan hyvä tilanne. Tämä tauti ei ole täällä päässyt leviämään kovin voimakkaasti, mutta sitä silti Suomessa esiintyy. Ja sen takia on todella tärkeää, että jokainen meistä siinä omassa arjessa ja omassa elämässä pitää näiden videovälineiden kautta tai puhelimitse tai erilaisten muiden sähköisten alustojen kautta yhteyttä ystäviinsä ja sukulaisiinsa ja läheisiinsä. Ja nyt ei sitten tavattaisi sillä fyysisellä kontaktilla näitä ihmisiä, jotka on rakkaita ja läheisiä meille kaikille. Mutta Suomessa on ihan hyvä tilanne, mutta me seurataan hallituksessa totta kai joka päivä sitä, että miten tämä tilanne kehittyy ja sitten tarvittaessa teemme päätöksiä, joita meidän tarvitsee tehdä, ja me tehdään niitä sen takia, että halutaan suojella ihan jokaista suomalaista ihmistä tältä taudilta.